Tervetuloa kanavalle näin uuden vuoden aattona. Mulla on täällä yllätys, yllätys, Petteri Kallonen Perniöstä Salosta vieraana. Tervetuloa, Petteri. Are you listening? Damn. Terve, terve ja kiitoksia jälleen kerran kutsusta. Jouduit vähän niin kuin kissojen ja koirien kanssa hätyttelemään mua tähän videoon. Joo, ja hei, yllättäen keskustellaan presidentinvaaleista, ei Venäjän, ei USA:n, vaan Suomen presidentinvaaleista, ja mulla on sulle yllättävä kysymys. Kenen kanssa Petteri lähtisit oluelle? Siis näistä ehdokkaista. Rakettien paukkuessa tuolla taustalla, niin otan tähän väliin kuitenkin semmoisen pienen spiikin, eli toisin sanoen käsitellään toi oluelle meno presidenttien kanssa tai presidenttiehdokkaiden kanssa tuolla loppupuolella, että muista katsoa loppuun asti. Siellä tulee muuten tässä vielä kysymys Petteriltä mulle päin. Jotain mielenkiintoista ja odottamatonta. Katsotaan, mitä siellä on. Joo. Presidenttiehdokkaat. Joo. Mä valitsen sieltä muutamia. Kuvaile tätä ihmistä pelkällä yhdellä sanalla. Oho. Ja sitten tulee seuraava. Yksi sana vaan, ei mitään muuta. Oho. Se on vaikeeta. No, mut nyt koitetaan. Tää on tämmöistä leikkimistä samalla. Aivan jumppa. Aloitatko sä Väyrysestä? Se ei ole ehdolla. Oli se melkein. Okei. Li Andersson. Vasemmalla. Jallis Harkimo. Huikea bisnesmies. Se on kaksi sanaa, mutta mä hyväksyn tämän. Tämä on yhdistelmänä. Alexander Stubb. Maailmanmies. Pekka Haavisto. Haavisto. Ulkoministeri. Se oli siinä. Se ai siinä, selvä. Okei. Tämmöinen. Aivot jumpalle. Joo, aivot jumpalle. Hei, mä kysyn sulta tähän ennen kuin mennään varsinaisesti niihin olutkysymyksiin, jotka tuossa alussa esitettiin, niin oletko sä miettinyt yhtään sitä, että miten toi Ahvenanmaan tilanne pitäisi hoitaa, se demilitarisointi ja niin edelleen? Pitäisikö siellä olla sitä Venäjän lähetystöä, mikä siellä on vahtimassa Pukkikaalimaan vartijana? Onko sinulla mitään ajatusta siinä, mitä sille pitäisi tehdä? No toi on nyt, sä kysyt hyvin väärältä ihmiseltä tätä, koska mun kyllä on jotain ajatusta. Voi menee just näis, mutta siis niin kuin, mitä mä nyt olen ymmärtänyt, niin kukaan ei haluaisi olla venäläisten kanssa kauheasti tekemisissä. Joo, sulla on nyt mikrofoni jotenkin peitettynä tai jotenkin meni sumeammaksi, mutta tai siltä kuulosti niin kuin se olisi käsi päällä siellä okei, mutta ei kuuluko paremmin? Nyt kuuluu paremmin. Jaa, se oli varmaan se niin, etäisyys. Olin sanomassa vaan sitä, että mä en osaa oikein tulla olevani oikea ihminen vastaamaan tuohon kysymykseen, mutta se, että mitä mä olen nyt tosiaan niin kuin oppinut, on se, että ei kauhean moni halua tehdä venäläisten kanssa tällä hetkellä yhtään mitään. Joo, joo, ja sitten se hullu sanoi siinä, että se on Neuvostoliiton aikana tehty sopimus ja se on vaan valvomassa Suomen puolueettomuutta Ahvenanmaalla. Ja samalla tietysti se on tukikohta vakoilua varten. Se on mun mielipide. Mä en muista nyt, mä pistän tähän niitä taulukoita, mitä kukakin presidenttiehdokas ajatteli, mutta Stubb oli siellä keskellä ja hän perusteli paljon toi Li Andersson oli toisessa laidassa, että ei pidä tehdä mitään hätiköityjä päätöksiä ja niin edelleen. Mä pistän senkin tähän sen tekstin ja sitten kaikki hajaantuu vähän sinne sun tänne. Siihen liittyy kansainvälisiä semmoisia sitoumuksia, mutta koska ne sitoumukset on hävinnyt syystä, että Neuvostoliittoa ei enää ole ja ei se sido, mutta sitten tämä NATO-yhteistyö on ihan hyväksi. Ja sitten sen verran sanoin ennen kuin jatketaan seuraaviin ajatuksiin, niin on se, että NATOhan suojaa meitä kaiken kaikkiaan, ja mä uskon, että Suomella on hyvä suunnitelma Ahvenanmaan puolustamiseen, jos Venäjä
Putin on niin tyhmä, että lähti sitä sinne hyökkäämään. Lupaatko mulle Esko yhden jutun? No. Seuraavaksi, kun me tehdään video, niin voidaanko puhua vähän aikaa urheilusta? Voidaan puhua, joo. Mulla oli tarkoituskin puhua urheilusta, mutta otetaan siihen, ei oteta sitä tähän, vaan otetaan siitä erillinen video, eli jääkiekko, jalkapallo, niin edelleen, niin kaikenlaista ja varsinkin. Toikin on hauska se, että mennään paremmin sitten siihen videoon, mutta jalkapallossakin, niin sullakin on kokemusta Englannista. Sä oot ollut Englannissa, niin tiedät vähän, mitä se fanikulttuurikin siellä Kyllä, voi olla. joo, ihan henkilökohtaisesti, joo, se on aika hurjaa, mutta me voidaan siitä keskustella The Joulukalenterin tyyliin jossain seuraavassa jaksossa, vai miten se meni Kyllä, oikein. joo. Mutta hei, yksi kysymys vielä tähän, presidenttijuttuihin. Söisitkö mieluummin kesällä grillissä grillimakkaran vai sojanakin? Tätä kysyttiin presidentti. Mä oon nähnyt, ja kyllä se on grillimakkara. Sama, Come on. sama täällä. Come mulla, on. Mä, mä anna mä voisin... arvaan, anna mä arvaan, ketä ei syö grillimakkaraa. Siellä on Pekka Haavisto aivan varmasti. On Lee Andersonkin siellä. Nyt meni osi Li Andersson on juu siellä. Harri Harkimo on kasvissyöjä. Mut mun mielestä Pekka Haavistokin on kasvissyöjä. Odotas nyt, Pekka Haavisto on samaa eikä eri mieltä, ja sitten odotas, kuka tämä on tämä, eikö se on Harkimo nimenomaan toi. Harkimo ja täysin Li Andersson eri mieltä, ja sitten toi grillimakkara tuolla Reenillä, Stubilla ja Essayahilla. Ja sitten Mika Aaltola on jokseenkin samaa mieltä, että söisi grillimakkaraa Jutta Oopilainen kanssa. Ja sitten keskellä on Halla-aho ja Haavisto, eli ei varsinaisesti mitään mieltä. Nyt puhuvat grillauksesta sinällään. Mulla on Kyllä, ilman muuta kyllä. kans Tämä on tosi grillimakkaraa. kevyitä, kivoja kussareita tähän uuteen vuoteen. Joo, kyllä, kyllä. Joo. Ja me voidaan tehdä semmoinen lyhyt uusi vuosi Hei, pläjäys mulla on yksi erikseen. kysymys vielä. Joo, kysy. Kenestä presidenttiehdokkaasta tulisi paras näyttelijä, jos sun pitäisi valita joku toimintanäyttelijä tai joku tämmöinen? Kenestä Oho. tulisi paras näyttelijä? Ei Olli Rehnistä. Ei. Toi voisi olla vähän liian vakava toi Harkimo. No eikö Aaltola kävi mulla mielessä jotenkin? Aaltola, joo, se on pikkusen yksi totinen. Mä luulen, että sillä kansainvälisellä kokemuksella niin Stubb voisi olla hyvä ja Essayah. Joo, Ja joo. sitten hei, Jutta Urpilainen, ilman muuta. Nämä kolmikko. Se voisi olla hyvä, kyllä. Siitä voisi tulla hyvä kolmikko. Kyllä. Mutta palaillaan näihin juttuihin ja toivotellaan tässä, jos joku ei katso meidän erillistä uuden vuoden toivotusvideoa, niin toivotellaan hyvät uudet vuodet, pistäkää kanavaa tilaukseen ja pistäkää omat mielipiteenne siitä, kenen kanssa oluelle ja kenen kanssa, tai mitä, syötkö grillimakkaraa vai soijanakkia vai jotain muuta vastaavaa grillissä, vai ootko joku gurmee herkuttelija grillisuhteen? Uutiskevennyksestä tulee aina se loppukevennys. Esko, mikä on sinun lempioluesi? Ei mulla ole. Mulla ei, olutmaku ei ole niin ihmeellinen. Joka ikisessä maassa maistan paikallista olutta aina poikkeuksetta. Mikä mun epälempiolut on, niin lähdetään siitä liikkeelle. Suomessa olen juonut tsekkiläistä Urquell-olutta, joka ei ole kuulemma samaa kuin mitä Tsekissä myydään. Se maistuu sokerille tai se poltetulle sokerille, oli tosi pahaa. Mä ostan kylmästi vaan hinnan perusteella. Joo, jos pitäisi valita Sandelssi, on kyllä ihan ok. Okay, mulla käy kaikki noi Joo. ihan kaikki joka ikinen olut käy sinällään, ja oon kokeillut vehnäolutta ja vastaavia tämmöisiä myöskin, ja en mä niitä niinku pahana pidä. En koskaan juo kahta kolme olutta enempää, tai nyt on saunaolut on yksi sellainen, mikä tulee juotua. Tämä on itse asiassa aika helppo. No. Tämä on aika helppo. Mä luulen, mulla on muutama tässä, mitä mä ehkä mietin.
Ykkönen olisi, mä lähtisin Li Anderssonin kanssa. Joo, se on kaikilla. Koska mä luulen, että kaikista näistä presidenttiehdokkaista hän on viehättävintä seuraa. Ja sitten siinä voisi hyvät järmäyksetkin ehkä saada aikaiseksi. Kyllä, vähän Mut, vastakkainasettelua. kyllä. Ja sitten toinen, että kenen kanssa, niin mä luulen, että Stubin kanssa tai Jalliksen kanssa. Stubin kanssa olisi kiva. Ei, kyllä mä luulen, että Jalliksen kanssa, koska me pystyttäisiin puhumaan tosi paljon urheilusta. Aivan, joo. Mulla on sama Jalliksen kanssa. Mä lähtisin Li Anderssonin kanssa ihan vastakkainasettelun takia. Ja se voisi Ei, olla mä luulen, että koskaan sellainen. mä haluaisin kaivaa Li Anderssonista hänen sen rennon puolensa esiin, että niin kuin, tämä nyt kuulostaa, tarkoittaa sitä, että niin kuin millainen ihminen on siviilissä, unohdetaan politiikka, niin semmoinen voi olla ihan mukava ihminen. Kyllä, En kyllä. väitä yhtään. Joo, mitä mulla muita? Ensimmäiseksi silloin, kun mä mietin, että kuka on mun inhokki presidenttiehdokkaista, niin en mä tiedä, onko se varsinaisesti, olen sanonut Olli Rehn, lähtisin kyllä oluelle Olli Rehnin kanssa, lähtisin oluelle Harkimon kanssa. Ehkä olisin epämukavuusalueella Sari Essayahin kanssa, mutta lähtisin, mites Demarien ehdokas Jutta Urpilainen, mitä sinun mielestä lähtisitkö, uskaltaisit? Jutta Urpilaisen kanssa. Mitä? Jutta Urpilaisen kanssa vai? Niin. Joo, sopii. Joo, kyllä minäkin, joo. Ja ketäs meillä vielä jäi? Aapo. Sitten tämä meidän musta hevonen, tai joka nyt on tippunut alaspäin, Niin. mites hänen kanssaan? Nyt sä heilautit ympäri ja menit pois, meni poikki. Toimiiko vielä? Ei, ei vielä toimi. Nyt on, tästä täytyy katkaista. Pätkä Sä näkyy voit vaan sun leikata. kuva No siinä. niin, Nyt tuli nytte. takaisin. Joo, mä leikkaan tosta ton pätkän pois. Toimiko? Joo, toimii. Okei. Tämä Mika Aaltola. Joo, joo. Hän saattaisi olla kanssa todella hauskaa ollut seuraa. Hän voi olla todella hauskaa seuraa. Mutta mulla on nyt sulle tämmöinen bonuskyssäri. Okei. Hei, ennen sitä mä sanon ilman muuta, mulla ykkösenä, kakkosena, en tiedä kumpi olisi ykkönen, Stubbin kanssa lähtisin ilmeisesti ykkösenä kuitenkin. Ja Niin. sitäkään ei aina. Mutta hei, Kyllä. kiitoksia kaikille, että jaksoitte katsoa tänne asti ja pistäkää kanavaa tilaukseen ja omia mielipiteitä alle ja palataan näihin juttuihin. Kiitos ja moi. Jeps. Hyvä, morjens.